Joo. Tänne onkin tullut tommonen kota. Taitaa olla Tuntsa kota. Jaa, mitäs tänne sisälle kuuluu? Ai kun täällä onkin ne suloisen lämmin. Ainakin siinä makkara tirisee ja käännetään saa makkaraa noin. Sänky. Kattaks sänky? Kerrassa on nerokasta. Valiopoltin. Palaa. Siellä takana on pieni moottori, mikä tirisee siellä. Noin antaa tulelle voimaa. Ja ylhäällä on hormi. Toimii. Hyvä peli. Ei moitteen sijaa.